pitäisi nyt olla lähenemässä sitä. Meidän piti pelastaa se kääpiöiden prinssi täältä jostakin. Niin kauan vietetty jo tasoilla, että se pitäisi olla. No niin, tässä oli lisää näitä ovia, joten näitä ruvetaan aukomaan. Nää pitää tätä outoa ääntä. Joo, ei voi näytä kovin vaarallisilta, en tiedä sitten. Onko niillä jotain, jotain erikoishyökkäyksiä? Rikka takaisin. Vaarteita. No, ainakin hoidetaan pois narskuttelemasta. Tiedä kyllä, tämmöisiä otuksia tullut ikinä vastaan missään tämän maailman peleistä. En tiedä mitä nää on. Se on Oracle of Devouring. Mitä se sitten tekee? Otetaan siihen joku tommonen vaikka. Ei se tehnyt mitään. Tuommoista. Ei. Tuommoinen. Ei. Mitä tää orakkeli sitten haluaa? On siellä. No en tiedä. Se on taas joku sellainen salaisuus, mitä me en tiedä. Ollaan selvittää. Tänne. Tämä sitten on. Tää saako tästä? Siinä on alkaa ohjetta. No laitetaan siihen joku esine. Oho! No joo. Mikäs? Mitähän tämä tekee? Kokeillaan saman tien. Oi, tuli pallosauva tämähän. Se asiassa. Olikos tämä se? Tuli varmaan se Magic Missile paikka. Tää näin, että annetaan tolle mitä. No niin, näinhän se tietysti oli, että klerikit ei pysty käyttämään mitään tikareita ja tikkoja ja. No. Ei sitten. Heitetään välillä noita saumoja. Mitä järki tässä oli? Ai niin, niin. No, tuolta päin ei ole päässyt käytenkään. Mennään sitten tänne. Tää on kyllä jotenkin hyvin tutun näköinen elukka. Nimittäin. Dungeon Masterissa oli just lähestulkoon samannäköisiä otuksia. Mä en taas ovi kiinni. Hermostuttaa tuo. Jos nää on jotain ihmeen. Mihin se meni? Niin, että mikä tää on? No nokka ja kun ihmeen sarvet ja. Mä en kyllä uskalla antaa sen. Ai, tää oli tää sauva, mikä ei tee mitään. Oi. Tuota ei pitänyt käyttää. Säästetään sitä vähän. Tää oli tää Magic Missile sauva, joten katsotaan se käyttöön. Oi, pitkä käytävä. Apua. Tää on sit tämmö. No kurkataan. Noni! Mikä tuo on? Ei! Nyt on. Tätä ajatellen onkin hyvä, että on kaksi kärkkiä taas kerran. Mut ei mennä tänne vielä, kun me. On jotain ihmeen sirkkoja. Me katsotaan kyllä ihan
kokonaan tämä violetti taso ensin. Mistä mä tulin? Täältä, joo. No. Oliko tää nyt täys ympyrä ihan vaan? No se oli. Joo. No, sitten. Tämä vaikka on nyt tutkittu. Miten? Joo, täällä on lisää. Oh, tuo ei aukee. Hetkinen. Täällä oli semmonen salapaikka jossakin. Joo, tässä. Okei, okay, tältä puolelta. Noni. Ai niin, tätä mä en tosiaan hakenut silloin, kun tutkiskelin yksinäni näitä. Joo, sillä on se. Tänne. Tuo ei vaikuta hyvältä. Oh, no. Oi, oi, oi. Oli meni tapaan kiinni. Ei enää nyt. Ei enää juonollisia oo. Joo. Siinä on se selvi. Mut mitenkäs me saan auki ton? Ajaa siinä avausnappi, okei. Okay. Mäkin olisin nämä huoneet voinut aivan hyvin tutkia jo silloin monta videoa sitten, kun tässä kävin. Ja tämäkin on auki. Mutta kun on niin puusilmä, niin vaan on sitten. Täälläkin on vaikka mitä paikkoja. Apua. No niin, siinä olisi nyt sitten sellainen. Pitää käydä hakemassa jalokivi ja toinenkin jalokivi. What's your head? Jaha, siellä on jotain. Yksi, kaksi. Kaksi jalokiveä pitäisi jossakin saada. Tuli vaan mieleen, että siellä ihan joskus jossakin kolmas tasolla tai kakkos tai missä siellä oli niitä sinisiä jalokiviä, niin saiskohan ne haettua sieltä. Nyt kokeillaan tota lightning bolttia. Noin se. Veti kahteen kerralla. Nää ei kyllä vaikuta kauhean vaaralliselta. Tarvitaan joku avain. Kokeillaan nyt sen. Taitaa olla, että ei ole kuin tämä. Ei käy. No. Sitä katsotaan sitten myöhemmin. Ja tänne. On joku laatteja tuossa kuin teksti, mutta uskaltaako siihen mennä? Siinäkin on. Ah, tallennetaan ensin. Donate sword. Donate armor. Missile. Food. No, meillä on ainakin ne. Ollaan piheä, mitä on tämä pieni pakkari. Sille tuossa tämmönen perustikari. Ja olikos meillä tämmönen joku turhake, tuossahan semmonen. Ja sitten niitä miekkoja kun lojuu tuolla pitkinä lattioita, niin
Mä nyt saman tien. Tollanen. Noni. Nyt pitäis tapahtua jotain. Eikö tää nyt sitten ollut oikee? Tollanen. No niin, se piti olla tikka. Mikä siinä? Upsista. Oi, 16. 14, tää tekeekin nyt enemmän vahinkoa tämä nuija. Miksi mulla ei se ollut aikaisemmin käytössä? Joo, tää nyt on. Tää kirves on surkee. Ja tää nuija on ihan mahtava. Se onkin plus 3. Ja tietenkin sitten, kun tuolla Benillä on se voimakin ihan maksimissa, niin sehän tietysti vaikuttaa siihen. No niin. Kylläpäs siellä on mitä paljon. Tarvitaan jo. Seuraavaksi. Ennen kuin mennään tuosta tasoa alaspäin tai mihinkään, niin mä luulen, että mä käyn hakemassa sieltä. Tai siis katson, että voiko nyt ylipäätään ottaa mukaan tässä sinisiä jalokiviä sieltä ylemmiltä tasoilta. Mitäs täällä nyt sitten oli? Niin, käyn sitten omiin päin katsomassa. Levätäänpäs ensin. Ensin katsotaan nämä ovet tästä. Oh, täällä on enemmänkin. Poisin. Taas tätä myrkkyä. Mihinkä mä nämä myrkyt laitan? Joo, en tiedä miksi mä nyt koputtelen noita seiniä, mutta... Mistä tiiä? Kylläpä se oli monta ovea siinä. Oi, oi, hei! Mä jotenkin en halua tietää, mitä tää tekee. Oi voi, tää on taas tämmönen sokkelo. Oi oi! Ei pitäis juosta tolleen. Mä tänne ensin. Katsotaan. Mikä se tollanen ääni oli? Mä niinku sirkuttelee. Se oli huvittava ääni. Nää ei saa ilmasta iskua. Joten ihan oikeastaan voi peruuttaa loputtomasti vaan. Ja... Tää taitaa olla se toinen. Tie sinne, mistä äsken tultiin. Katsotaan. Pistetään tollanen välillä käyttöön tämmönen toinen miekka, niin se haukkii tuolla vähän enemmän. Tollakin voi tehdä Detect Magic.